Ei onnistu. Nyt sitten Belhens lähtee kääntämään nopeasti. Kivimäki on hyvin vastassa. Belhens vaikeasta asennosta nostaa 2 pistettä. Ratkaisun 3 sekuntia. Belhens nyt täytyy heittää. Belhens lähtee heittämään. Ja oho! Buzzer beater! 45-43. 20 minuutin jälkeen, kun matsi alkaa ikään kuin vähän uudestaan, niin paremmin. Pelin loistava blokki ja Stewart pelaa Williamsille. Kotti pelaa Kanervalle kulma kolmosen, täysin vapaa paikka. Kanerva painaa kolmosen pohjaan ja tulee jo hiljalleen vähän kiire. Ja nyt katsotaan mitä tulee sieltä. Joo! Sillä lailla! Kolmenin parantumista taas pelikuntoiseksi. Joo, ja siis 29 pistettä nakkuttu tuossa joukkueiden ensimmäisessä ja sitten Kasem Beabib.